Minä olen joulupukkeli. Hei, joulupukkeli. Valloitetaan maailma. Mahtava ajatus. No niin, katso joulupukkeli. Me valloitamme maailman aina pohjoisnavalta, aina etelänavalle saakka. Mahtava ajatus. Olet niin nokkela selittämään. Rakennamme jättiläisrobotin, jolla tuhoamme kaiken. Tässä on lahja. Mikä se on? Kusta. Mitäs tämä nyt sitten on? Tämä on salaista polttoainetta robottia varten. Otan sitä hieman päälle.